Joo, mä voin vaikka, mulla on mitä aihetta, niin mä vaikka esittelen meidän uut kämppää. Mä en oo siivonnut yhtäänkään mitään, niin mä sitten tulee yllätyksiä tällä videolla jotain. Että sanokaa sit vaan. Kyllä mä kestän kritiikkiä. Ihan vitu hyvin. Okay. Ehkä täällä. No tossa on meidän makkarin seinää. Sitten tuolla näkyy vähän, mut se on paskainen. Kaikki röökit sun muut. No mut siinä näkyy kuitenkin vähän. Et siinä on musta seinä ja jotain paskaa. Sitten tässä on eteinen. Sitten näytän vessan. Vitsi kun mä en tiedä mitä mä kuvaan. Tässä on vessa, tää on ihan kivan kokoinen. Näkyskö tää näin? Mut kuitenkin joo. Siinä on vessa. Nyt mennään olkkariin. Joudunko mä kuvata jotenkin näin. Mut täällä ei tosiaan mitään muut kuin pyykit. Sitten peilejä, verhoja ja sitten noi kalusteet tai noi lähtee veket täältä. Niin, no eipä täällä sit oikein muuta oo. Tää on aika tyhjä. Voimme vielä parvekkeen näyttää, vaikka siinä ei oo mitään näytettävää. Eli se on tällainen aika kolkko perus parveke. Aha. No sanokaas mielipide nyt tähän videoon, koska tää on oikeasti eka video ja multa on pyydetty sitä ihan sikana ja mä en oo koskaan ehtinyt tekemään tai ei ollut mitään niinku intrestiä, mutta jonkunmoinen. Kun ei ole ketään muuta kotona, niin pystyy tekemäänkin paremmin. Ai niin, keittiö! Mä voin näyttää teille keittiön. Täällä on meidän keittiö. Tää on ihana. Tää on iso. Täällä ei ole vielä mitään. Tohon pitäisi tulla sellainen, tai no oikeastaan tohon tekstin alle pitäisi tulla toi sellainen baaripöydän tapainen juttu. Ei helvetti, kun mä en tiedä mitä mä kuvaisin. Jokustakin menee ihan päin. Ja sit meillä on tällaiset maisemat, ei mitään kummosta, mutta en mä mitään maisemia hirveästi kattelekaan. Tässä meidän kämpässä olisi paska puoli, että mä en pääse veket täältä, ellei mulla ole avainta. Se on vähän perseestä. Mut tosiaan joo, mun pitäisi ostaa tänne musta divaanisohva, mieluiten sellainen U-muotoinen. Sitten mun pitää ostaa ainakin 50-tuumainen TV. Ei pienempää, koska tuo on iso olohuone, niin en mä halua, että siellä on mitään pikku pilpehööriä. Tilpehööriä, en tiedä mikä se sana on, ihan sama. Sitten keittiö pitäisi saada lamppu. Ja sit kaikkea pientä. Kaikkea kivaa pitäisi saada. Ja sit niin, kun joku on kysynyt, että millainen ääni mulla on, niin nyt te kuulitte mun äänen. Tää on vähän tällainen, ei oikein hirveän naisellinen, mut ei se mua haittaa. Kritiikkiä vaan tulemaan. Sitähän tulee aina, mut hyvääkin palautetta. Kyllä tää pysyy nyt tässä.